Jotta kaapin ovet avautuu ja sulkeutuu sujuvasti, tarvitaan tarkkaa saranointia. Ennen tätä vaihetta osihin on jo porattu paikat saranoolle ja nyt ne asennetaan kohrillensa. Kun saranat on paikoillaan, ovet saadaan kiinni runkooihin ja keittiö alkaa hahmottua lopulliseen muotoonsa. Huolellinen työ takaa, jotta ovet toimii moitteetta, ilman repsotuksia tai vääriä välyyksiä.